Minusta tämä on ainakin ihmisen, joka tarvitsee semmoinen henkilöikä, että niitä ei ole monta tässäkään kaupungissa. No, kyllähän tää ehkä harrastuksesta kaikista parasta on. Tämäkin on tässä tämän 60 vuoden aikana harrastanut. Eikä tää on paras homma kyllä. No, tää ryhmä ja täällä ryhmässä käyminen on ainakin ihan erilaista kuin mikään muu, mitä mä teen. Että tää on ihan oma juttusa. Sosiaalisuutta, ryhmään kuulumista, rohkeutta tullut lisää. Ja sä oot nyt 8 aikaa. Joo. Toki ryhmään kuuluminen, täällä on hyvä porukka, täällä on kivaa. Ja itsensä voittaminen, rohkeus on tullut. Ikinä en olisi voinut kuvitella, että uskallan mennä johonkin näyttämälle huutamaan tai sanomaan yhtään mitään. Että kyllä tämä on antanut silleen just sitä rohkeutta ja erinomaisen hyvää mieltä. Kauanko olet ollut tässä ryhmässä? Tämä on 4. vuosi. Aha. Mitäs näytelmiä te olette tehnyt tässä? Kihlaus oli ensimmäisenä vuonna. Sitten oli se, katon, hävisi taas muistista. Vain ihmisiä? Vain ihmisiä. Ja no niin. No sulla on vähän muistin ongelmia. On muistin kanssa ongelmia, tässä se nyt just huomataan. Elämäntapaus ja kosinta oli. Joo. Nyt on niin uuteen jo, että kaikki häviää entinen. Niin nyt lähdetään seuraavaan. Seuraavaa, eli poliitikkoja lainaamaan. Joo. Tämä on 4. näytelmä, jota me nyt aletaan tekemään Tulitikkuja lainaamassa. Tämä on ollut aika mielenkiintoinen matka, koska tässä on, joutuu koko ajan hakemaan uusia keinoja ilmaista asioita. Ja sitten tämä ryhmä on ollut tavattoman joustava, että se koko ajan on valmis kaikkeen.